No moi, Anna täällä, sun artistiäänikootsi ja musaope. Noin vuosi sitten te esittelitte mulle Dimashin ensimmäistä kertaa. Ja samalla tuli vuodatettua myös ensimmäiset kyyneleet tällä kanavalla. Ajattelin, että onko parempaa tapaa juhlia ensimmäistä Dimash-reaktiota tai ensimmäisen Dimash-reaktion vuosipäivää kuin uusi Dimash-reaktio. Kaikista paljon ehdotetuista kappaleista tänään reagointivideon kohteeksi valikoitui hieman uudempaa tuotantoa, nimittäin Stranger. Спасибо. Спасибо огромное. Спасибо огромное. А теперь прозвучит новая песня. Примерно. Oh, I have a feeling I'm going to love this. What instrument is that? The sound reminds me of a Finnish traditional instrument called jouhikko. I think it's not horsehead fiddle. I can see you crown underneath my feet. Stranger in a stranger's land. You chance to know who I am if I have the strength to begin again. Kiva vaihto ohuemmalle äänihuuliasetukselle tuossa lopussa. He came in with such a breathy tone after that big flamboyant intro. That shift in the mood really pulls you in. Vaikka Dimash aloitti pienestä ja hapekkaasta asetuksesta, ja en puhu ainoastaan vokaaleista, vaan myös hänen konsonanttinsa olivat todella pieniä. Esimerkiksi land. It was very, very tiny. Jo tällä lyhyellä aikavälillä kuului monenlaista tekstuuria ja värittämistä. Eli välillä hänellä oli enemmän äänihuulikontaktia ja välillä vähemmän äänihuulikontaktia tarinaa värittämässä. Mä vaan niin tykkään siitä, miten Dimash saa yksinkertaisimmankin melodian kuulostamaan niin mielenkiintoiselta. Got to love the choir. Somewhere in my heart in ancient times I wondered. Excuse me? Okay, did Dimash just casually... I think he just went into subharmonic there. Somewhere in my heart in ancient times I wondered. Through these valleys I have found them on this hills. Faces of us somehow divide their memories. I've said lost, I've lost, I feel them in me sing. You Here we go with his trademark chest voice.
Ihanaa jodul-efektin hyväksikäyttöä. Tässä äänihuulet vaihtelevat nopeasti ohuen ja paksun asetuksen välillä. Kurkunpää on myös alhaalla tuossa paksummassa asetuksessa. No, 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 no. New crown far as I can see. New ground underneath my feet. Stranger. Back with the very soft consonants. New chance to know who I am if I have the strength to begin. The classic Dimash, mix belt, F sharp. Gosh, it's long. Oh. Jälleen kerran Dimashin lauluasento on moitteeton. Leuka on alhaalla ja hartiat myös. Kädet irti keskivartalosta. Rentoa tukea ja maadoitusta. Polvitaipeita ja pientä taaksepäin. Nojausta myöten. Katsotaan tuo uudestaan. The way he guides his voice with his whole body. Beautiful. Joka kerta mä luulen olevani tarpeeksi varustautunut yllätyksiin, ja joka kerta Dimash vaan onnistuu yllättämään uudelleen. Tämä kappale on varmaan mun tähän asti kuulemista Dimashin esityksestä henkilökohtainen lemppari. Täytyy myöntää. Tuo harmoninen molliasteikko, tai sillä leikitteleminen sopii Dimashille mun mielestä hyvin. Ja tää sävellys on kokonaisuudessaan hieno. Se on niin kivan iso, mutta kuitenkin juurekas. Hieno sävellys, hieno kappale. Mielenkiintoisia kohtia, joista voisi keskustella, on monia. Mutta palataanpa nyt joihinkin, mitä muistan syvempää analyysiä varten. Poimitaan tämä subharmoninen toiminta täältä, jota mä en muistaakseni ole kuullut Dimashilta aiemmin. Vocal fry-maista aktiviteettia havaittavissa tosi rennolla kurkun päällä. You really want to get relaxed in here to pick that note. Somewhere in my heart in ancient times I wondered.
Siinä on yksi tapa subharmoniseen lauluun. Toinen helppo tapa, jos haluat itse seikkailla omassa subharmonisessa omissa subharmonisissa sfääreissäsi, on Batman-soundi. Siinä valeäänihuulet aktivoituu. No, kovin kaukana ei ole seuraava kohta. Nautitaanpas sit vähän Dimashin rintarekkarista. Oh, can I catch that? That's a good spot. Yes. Huomio ilme. Vaikka hän laulaa I, hänen naamansa on enemmän Ö-asetuksella. Tämä ilme auttaa leukaa pysymään rennompana ja ääntöväylää ylipäätään pysymään rennompana, kurkun päätä alempana. Asennossa on myös, siis jos katsotaan koko vartaloa, niin mainiota maadoittumista. Siellä on jälleen taivutetut polvitaipeet ja todella hyvä ryhti. It's not feet, it's feet. Seuraava kohta löytyy muistaakseni minuutin päästä. Tuolta. Can you see how relaxed he is? This is easy for him. This is like vocal rest for him after that, after mixing a bit more before these higher notes. Let's take that again. Tuo ilme. He just turned his head. Mutta tuo ilmekieli nostetusta, pehmeästi kitalaista. Silti hän pitää soundin upean tiiviinä ja pyöreänä. Okei, no sit ois vielä yksi mielenkiintoinen kohta. Minkä muistan? Täällä on tosi selkeä vaihto äänensijoituksessa. Did you hear that? Kun on kuin Dimash painaisi twangi-nappulaa, joka auttaa kivasti noissa korkeissa mixbelt-nuoteissa. Ja palaa sen jälkeen puhtaaseen rintaääneen ja pyöreämpään äänensijoitukseen itse asiassa varsin nopeasti. Here we go. Otetaan tuo uudestaan. Eli ensin on tuo pyöreä Dimashin tavaramerkki rintaääni. On sielläkin vähän miksiä, mutta soundi on tosi pyöreä. Twang. Pyöreä. I love those staccatos as well. Tai staccaatomaiset nuotit. Upeaa tarinan värittämistä. Se oli eeppinen matka. Upeita dynaamisia vaihteluja ja yllättäviä käänteitä. Mutta mitä mieltä sä olet tästä kappaleesta ja mun reaktiosta siihen? Tuu kommentoimaan tonne alle kommenttikenttään ja aina saa ehdottaa uutta kuunneltavaa mulle, uusia artisteja, uusia kappaleita, uusia bändejä. Muista myös tykätä tästä videosta, tilata mun kanava
ja klikata sitä kelloikonia, niin et myöhästy mun ensi viikon reaktiovideosta ja sen ensi-ilta-chatista. Nähdään toivottavasti siellä. Moi moi!